Mennään katsomaan, olisiko minikatiskassa kallaa. No onhan siellä. Siellä on hauki. Niin, siis mikä ihmeen minikatiska? No tämmönen. Tämä on oikeasti rapumerta, 90 senttiä pitkä, 30 senttiä läpimitta. Tuossa on tuossa noin vetoketju, sen saa auki tosta. Sieltä otetaan kalat ulos. Tällä toisella puolella on pikkuinen tasku, mihin voi laittaa jotakin syötiksi, jos haluaa. Ja täällä on, kummassakin päässä on tämmöset pikkuportit, joiden kautta kala pääsee sisälle, mutta ei sitten enää ulos. Kyllä tällä vaan kallaa saa.